kaikille. Olemme taksissa, taksikyydissä. Itse asiassa en tiedä missä menossa Krabiin. Meidän taksikuski, ei hän jo Red Bullia. Ei, video camera. Video. Tää rukus muuten. Niin pitää katsoa teille. Niin, hän on nukahtaa maisella muuten. Katsotaan maisella niin kuin naama. Täällä me ollaan. Ties missä, jumalan selän takaa, laissius varmaan. Tumma ikkuna. Siellä näkyy taloja. Ostettiin äsken Pepsiä ja Red Bullia, jotta meidän taksikuski ei nukahtaisi, kun hän on nukahtanut ilmankin 3 kertaa ja ajaa sille tisekkään. Onneksi on automaatti, mutta ei aina ole hyvä. Mutta se tästä. Menemme Krabiin. Kuulemme sitten videopätkästä sieltä, mutta toivottavasti pysymme vielä hengissä silloin. Ei mitään tietoa. Ei mitään kuin sunglasses päälle vaan ja suoraan tiedä.